syyskuuta. Ajatelkaa, aurinko paistaa ja näin hieno ilma ja nyt tässä. Me ollaan saatu tämmönen joukko nuoria siellä valmiudessa ja noin monta laulua laulettavana niistä siikkari sinisistä. Hieno homma. Sitten me ollaan saatu tänne liturgiksi Revon Jukka. En tiedä, onko monelle meistä tuttu. Hän on kansanlähetyksen kotimaantyön johtaja. Ja hän on nyt ollut jo Vuoksen niskalla palvelemassa ja nyt täällä. Ihan tosi hieno, että olet mukana. Sitten saarnaajana tässä on meille enemmän ja vähemmän tuttu mies Liimataisen Tuomo. Tuomo on opettaa meitä tänä päivänä Raamatun sanasta. Ja sitten heidän väliin jää yksi mies tämmöinen Mikko Tiira, joka on ehtoollisella avustamassa. Sitten Pekka on meillä suntiona palveluja laittanut kaikkia valmiiksi. Kiitos, että olet ollut. Ja Krista siellä ovensuussa, hei myös saadaan nyt kahvia tämän jälkeen. Ei mikään pieni juttu. Sitten meillä Kouvolasta ajeli, eikö tarkemmin Lahesta ja minkä mutkan kautta, Liisa. Liisa, kuulkaa, meidän Viron lähetti, Liisa Rossi. Ja Liisa on sillä lailla meidän mukana tässä kuviossa, että toki me jututetaan hänet ihan väsyksiin karjalaiseen tyyliin, mutta hän pitää meille pyhäkoulun tuossa ja kertoo vähän kolehtikohteista. Ja sitten tämän messun jälkeen pitää semmoisen spotin ja terveiset Viron lähetystyöstä, ennen kuin käydään kahville. Tämmöisiä keinoja, ei muuta kuin taivaan Isä meitä jokaista siunatkoon ja hienoa, että olet tullut paikalle. Ja lähdetään liikkeelle 583. On ensimmäinen laulu ja siellä Elsa, nimenomaan nyt Elsa, joka iskee ensimmäisenä, niin hän on niinku koonnut tämän tiimiä. Pistää pompit. Noniin. Ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Rakkaat kristityt, me saamme tänään viettää kiitollisuuden sunnuntaita. Tämän päivän epistolateksti kehoittaa meitä, iloitkaa aina, rukoilkaa lakkaamatta, kiittäkää kaikesta. Jos me pysähdymme tämän Raamatun paikan äärelle arvioimaan sitä, olenko minä aina iloinnut,
Olenko minä rukoillut lakkaamatta? Olenko ollut kiitollinen kaikesta? Niin uskoisin, että jokainen meistä joutuu tunnustamaan, että tässäkään me emme ole taivaallisen isän tahtoa pystyneet täyttämään, vaan tältäkin osin me jäämme vajavaiseksi ja syntiseksi. Näin ollen ainoa oikea lähtökohta on siinä, että me tämänkin synnin tunnustamme taivaalliselle isällemme ja pyydämme häneltä armahdusta. Ja tämän me teemme yhdessä virsikirjan synnintunnistuksen 700 sanoin. Tunnustan edessäsi, pyhä Jumala, että olen syntymästäni saakka ollut syntinen ihminen. Isieni tavoin olen rikkonut pyhää tahtoasi vastaan ja tehnyt syntiä ajatuksin ja sanoin, teoin ja laiminlyönnein. En ole rakastanut sinua koko sydämestäni, enkä lähimmäistäni niin kuin itseäni. Tiedän, että syntini tähden olen ansainnut ikuisen kadotuksen. Jos tuomitset minut pyhyytesi ja vanhurskautesi mukaan, mutta sinä, rakas taivaallinen Isä, olet luvannut armahtaa kaikki, jotka tahtovat tehdä parannuksen ja pakenevat uskossa vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen turviin, tähän laupeuteesi minä luotan ja rukoilen. Anna syntini anteeksi nimesi tähden. Kaikkivaltias, armollinen Jumala on suuressa laupeudessaan armahtanut meitä. Poikansa Jeesuksen Kristuksen tähden hän antaa meille synnit anteeksi ja lahjoittaa elämän ja autuuden. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Herra on lähellä niitä, joilla on särkynyt sydän. Hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Jeesuksen Kristuksen palvelijana vakuutan sinulle, että Jumala antaa armossaan kaikki sinun syntisi anteeksi, eikä mikään kadotustuomio kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Hänen palvelijanaan julistan sinulle synnit anteeksi Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Amen, amen, amen. Herra, armahda meitä. Kristus, armahda meitä. Herra, armahda meitä. Kunnia olkoon Jumalalle korkeuksissa. Maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Kiitos Jumalalle, kiitos korkeimmalle, kiitoinen. Kiitos Jumalalle, kiitos.
hengen, kiitos rauhan hengen, elävä hän on. Kiitos pyhän hengen, kiitos rauhan hengen, elävä hän on. Sydämemme laulaa. Taivaallinen Isä, me kiitämme sinua siitä, mitä sinä olet tehnyt meille poikasi Jeesuksen Kristuksen kautta. Me kiitämme sinua siitä, että hän on kuollut Golgatan keskimmäisellä ristillä meidän ja koko maailman syntien edestä. Anna Herra meille se usko, että koko sydämestämme uskoisimme tämän, tarrautuisimme pelastavaan uskoon, ja antaisimme sinun viedä meidät kerran kirkkauteen. Haluamme tulla eteesi ja tunnustaa, että olemme syntiä tehneet, ja tämän päivän teeman mukaisesti tunnustamme myös sen, että meillä ei ole ollut riittävän kiitollinen mieli. Herra, tämän tuomme sinun eteesi ja pyydämme, että herätä meissä sitä kiitollisuutta, jota me niin kovasti tarvitsemme, ja Herra, sinä olet kaiken sen kiitoksen ja ylistyksen ja kunnian arvoinen. Haluamme sinua seurata, haluamme sinulle antaa elämämme. Pyydämme sitä, että elämällämme voisimme olla palvelemassa toisia niin, että yhä uudet voisivat tulla sinut tuntemaan. Ole kiitetty ja ylistetty, Herramme Jeesus. Aamen. Amen, amen. Vanhan testamentin lukukappale on sieltä Nehemian kirjasta luvusta 8. Esra, joka oli väkijoukkoa korkeammalla, avasi kirjan kaikkien nähden, ja silloin kansa nousi seisomaan. Esra ylisti Herraa, suurta Jumalaa, ja kaikki kohottivat kätensä ja vastasivat, aamen, aamen. Sitten he heittäytyivät polvilleen ja rukoilivat Herraa, kasvot maahan painettuina. Kun kansa oli jälleen noussut seisomaan, alkoivat leeviläiset Jesua, Bani, Serebia, Jami, Akub, Sabbetai, Hodia, Maasea, Kelita, Asaria, Josabad, Hanan ja Pelaja selittää sille lakia. He lukivat kirjasta Jumalan lakia kappale kappaleelta ja samalla he selittivät ja opettivat sitä. Käskynhaltija Nehemia, pappi ja lainopettaja Esra sekä leeviläiset, jotka opettivat kansaa, sanoivat väkijoukolle, tämä päivä on pyhitetty Herralle, teidän Jumalallenne. Älkää siis olko murheellisia, älkääkä itkekö. Kansanet itki kuullessaan, mitä laissa sanottiin. Ja Esra jatkoi, menkää koteihinne, nauttikaa hyviä ruokia ja juomia, ja lähettäkää maistiaisia niille, joilla ei itsellään ole mitään. Tämä päivä on pyhitetty meidän Herrallemme. Älkää siis olko murheellisia, vaan iloitkaa, sillä Herra on teidän voimanne. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Herranä päivänä
nousemme kuulemaan tämän sunnuntain epistolatekstiä ensimmäisestä tessalonikalaiskirjeestä. Iloitkaa aina, rukoilkaa lakkaamatta, kiittäkää kaikesta. Tätä Jumala tahtoo teiltä, Kristuksen Jeesuksen omilta. Älkää sammuttako henkeä, älkää väheksykö profetoimisen lahjaa. Koetelkaa kaikkea ja pitäkää se, mikä on hyvää. Pysykää erossa kaikesta pahasta. Itse rauhan Jumala pyhittäköön teidät kokonaan ja varjelkoon koko olemuksenne, teidän henkenne, sielunne ja ruumiinne, niin että olette nuhteettomat Herramme Jeesuksen Kristuksen tullessa. Hän, joka teitä kutsuu, on uskollinen ja pitää lupauksensa. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Nousemme nyt kuulemaan tämän sunnuntain evankeliumitekstiä, joka on kirjoitettuna Matteuksen evankeliumiin lukuun 11, siitä jakeet 25-30. Siihen aikaan Jeesus johtui puhumaan, sanoen, minä ylistän sinua, Isä, taivaan ja maan Herra, että olet salannut nämä viisailta ja ymmärtäväisiltä, ja ilmoittanut ne lapsenmielisille. Niin, Isä, sillä näin on sinulle hyväksi näkynyt. Kaikki on minun Isäni antanut minun haltuuni, eikä kukaan muu tunne Poikaa kuin Isä. Eikä Isää tunne kukaan muu kuin Poika, ja se, kenelle Poika tahtoo hänet ilmoittaa. Tulkaa minun tyköni, kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeeni päällenne, ja oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä, niin te löydätte levon sielullenne. Sillä minun ikeni on sovelias ja minun kuormani on keveä. Tämä on pyhä evankeliumi, ylistys sinulle Kristus.
Ja nyt lapset pääsee pyhäkouluun. Hipa ottaa siitä liekin mukaan ja käydään rukoillaan lyhyesti pyhäkoulun puolesta. Rakas Herra Jeesus, kiitos siitä, että sinä näille lapsille tässä myös puhuit sanasi kautta. Jeesus, sinun sanat ja sinun rakkaus ja sinun viisaus on pienille lapsen mielisille. Siunaa heitä jokaista. Aamen. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Tästä tekstistä nähdään se, miten Jeesuksen aikana monet niin sanotusti viisaat, sen ajan hengellisesti viisaat, kirjanoppineet ja saddukeukset, eivät ottaneet Jeesusta vastaan omana pelastajanaan. Jeesus puhuu monessa kohdassa heitä vastaan. Ja oikeastaan meitä varmaan pitäisi puhutella tänä päivänä se, että ne ihmiset, joista Jeesus puhuu, että viisaalta ja ymmärtäväisiltä se on salattua, olivat sinä aikana juuri niitä, Jeesuksen aikana juuri niitä, joiden pitäisi olla kaikista parhaiten perillä siitä, mitä Jumalan sana sanoo, mitä Messias tarkoittaa, mitä tarkoittaa anteeksi antamus. Mutta jostain syystä niin kovin harvat heistä, niin kovin harvat ottivat Jeesuksen vastaan. He eivät voineet, koska he olivat niin omien tietojensa ja oppiensa sokaisemia. Jumala ei koskaan suostu ihmisten määriteltäväksi. Hän ilmoittaa itsensä ja tahtonsa sanassansa niille, vain niille, jotka ovat tyhjiä omasta viisaudestaan. Vain tyhjä astia voidaan täyttää. Raamatusta voidaan lukea, että joitakin kirjanoppineita liittyy Jeesuksen opetuslasten seuraan myöhemmin. Mutta saddukeuksista ei puhuta lainkaan. On tietysti mahdollista, että siellä on ollut näitä, mutta saddukeukset olivat sellainen pappisylimistöstä periytyvä puolue, hengellinen puolue, jotka kielsivät kuolemanjälkeisen elämän, henkimaailman ja ottivat todesta ainoastaan kirjoitetun Mooseksen lain. Saddukeuksille Jeesuksen sanat olivat myrkkyä. Ja oikeastaan sitten, kun myöhemmin katsotaan, mitä tapahtui Jerusalemin tuhon jälkeen vuonna 70 jälkeen, saddukeisten puolue ikään kuin häipyi olemasta ja nykyään sellaista ei edes tunneta. Heidän uskonsa oli liittyväinen niin paljon siihen Mooseksen lain säädöksiin ja säädöstöön ja siihen, miten se liittyy Jerusalemin temppeliin, että kun temppeli hävitettiin, niin siltä rakennelmalta, mistä heidän uskonsa koostui, hävisi pohja. Vain tyhjä astia voidaan täyttää. Ajatellaan, että sydän on astia. Mitä asioita minun sydämeni ja sinun ystävä on tänään täynnä? Mahtuuko sinne Jumalan viisaus? Mahtuuko sinne se, mitä Jumala haluaa sanansa kautta kertoa? Mahtuuko sinne kiitollisuus lahjasta, sitä äärimmäisen kallista lahjasta, jonka olemme saaneet? Mahtuuko sinne ymmärrys sen lahjan suuruudesta? Mahtuuko sinne kiitos Pyhän Hengen antamista lahjoista? Vai sammutammeko lahjat jo ennen kuin olemme niitä käyttäneetkään? Inhimillisesti viisaat eivät ole Jumalan arvojärjestyksessä ensimmäisiä. Teologiset tai muutkaan loppututkinnot, sarkasesti sanottuna, ei valitettavasti edes diplomi-insinöörin tutkinto, olettaa Jumalan tahdonmukaisesta viisaudesta. Jeesus sanoo, kaikki on minun isäni antanut minun haltuun. Jeesuksella on valta päästää ikuiseen elämään ja toisaalta hänellä on valta tuomita sitten kun hän viimeisenä päivänä tulee. Valta tuomita kadotukseen. Edelleen Jeesus sanoo, eikä kukaan muu tunne poikaa kuin isä, eikä isää tunne kukaan muu kuin poika, ja se kenelle poika tahtoo hänet ilmoittaa. Jumalan tunteminen,
hänen pelastussäädöstensä mukaan tulee Jeesuksen tuntemisen kautta. Jeesuksen kautta Jumala on antanut meille mahdollisuuden tulla tuntemaan itsensä henkilökohtaisesti, ilman välikäsiä. Ennen Jeesuksen syntymää juutalaiset elivät vanhan liiton aikaa, eli sen järjestyksen mukaan, jonka Mooses oli israelilaisille antanut. Jerusalemin temppeli, jossa tätä Mooseksen aikaista uhripalvelusta suoritettiin, oli rakennettu niin, että mitä sisemmälle mentiin, niin sitä harvemmat olivat oikeutettuja sinne käymään. Uloimpana varsinaisen temppelin ulkopuolella oli niin sanottu pakanoiden esipiha, jonne sai tulla kuka vain. Varsinaisella temppelialueella oli sitten ensin niin sanottu israelilaisten esipiha, joka oli puolestaan jaettu erikseen naisten ja miesten alueisiin. Israelilaisten alueelta sisällepäin käytäessä seuraavana oli pappien esipiha, jossa sijaitsi uhrialttari. Ja siitä syvemmälle mentäessä oli rakennus nimeltä Pyhin, joka oli sisältä jaettu vielä kahteen osaan niin, että väliverholla, alhaalta ylös asti menevällä väliverholla erotettiin perimmäinen huone kaikkein pyhin. Tähän pyhimmän rakennukseen saivat mennä vain papit. Ja sinne väliverhon taakse, kaikkein pyhimpään, ainoastaan papitkin ja hekin vain suurena sovituspäivänä. Juutalaiset suhtautuvat näihin temppelialueisiin ja sen pääsyoikeuksiin hyvin vakavasti. Esimerkiksi pakana ei saanut kuolemanrangaistuksen uhallakaan mennä israelilaisten esipihalle. Siellä oli temppelivartiosto, joka piti tästä huolta. Ja tämä monikerroksinen rakennelma kuvasi osaltaan sitä, kuinka kaukana pyhä Jumala oli syntisistä ihmisistä. Jumalan palvelemiseen ja uhraamiseen tarvittiin pappeja ja välimiehiä. Sovituksen merkkeihin, uhrien toimittamiseen tarvittiin välimiehiä. Ja jo Mooseksen laki oli annettu kansalle välimiehen, eli Mooseksen välityksellä. Yksinkertaisesti ei ollut mahdollista, että tavallinen juutalainen, puhumattakaan pakanoista, olisi voinut noin vain kävellä temppeliin ja saada yhteyden Jumalaan sinne kaikkein pyhimpään. Mutta nyt Jeesuksen kautta, sen täydellisen uhrin kautta, jonka Jeesus meille toi, se on meille kaikille mahdollista. Meille on mahdollista lähestyä Jumalaa suoraan. Kun Jeesus kuoli ristillä sovittain koko maailman synnit, väliverho kaikkein pyhimmän välillä repesi ylhäältä alas saakka. Jeesus teki mahdolliseksi sen, mitä eivät vuosisatojen aikana annetut uhrit kyenneet. Pysyvään ikuiseen sovitukseen. Jumalan pelastussuunnitelmaan kuuluu, että hänen omillaan yhteys häneen, mutta ei niin kuin me itse haluamme, vaan niin kuin hän on itse sanassaan määrännyt. Ymmärrämmekö sen, miten suuri lahja tämä on? Jumala itse avaa tien meille, emme me. Jopa pidemmälle. Niin, että Jumala tulee pyhässä hengessä asumaan siihen ihmiseen, joka hänet omakseen ottaa. Apostoli Paavalin sanoi roomalaiskirjeestä luvusta 8 ja 11. Jos nyt hänen henkensä, hänen joka herätti Jeesuksen kuolleista, asuu teissä, niin hän joka herätti kuolleista Kristuksen Jeesuksen on eläväksi tekevä myös teidän kuolevaiset ruumiinne henkensä kautta. Joka teissä asuu. Henkensä kautta, joka teissä asuu. Kaikissa Jeesuksen omissa asuu pyhä henki, osa Jumalaa. Ja tämän Jumalan elävän hengen kautta myös ruumiimme tulevat nousemaan kerran viimeisenä päivänä ylös. Raamattu on alusta loppuun täynnä esimerkkejä Jumalan tahtoa vastustavista ihmisistä. Sellaisista ihmisistä, jotka ovat halunneet itse päättää asioistaan. 2 viikkoa sitten täällä Armonkalliolla saimme kuulla vanhan testamentin tekstinä
kertomuksen syyrialaisesta sotapäällikkö Naamanista. Jos Naaman ei olisikaan nöyrtynyt, vaan pitänyt omasta näkemyksestään kiinni, että hänen oman maansa joet ovat paljon raikkaampia ja parempia kuin tuo kapea, pahainen, ehkä savinenkin Jordanvirta, hän ei olisi ikinä parantunut. Mutta kun hän nöyrtyi sen sanan mukaan, mitä Jumala hänellä oli sanonut, hän sai parantua. Toisenlaisiakin esimerkkejä on. Esau, Saul, kaikki Israelin pahat kuninkaat, Juudas. Esimerkkejä siitä, kun oma tahto tulee hallitsevammaksi kuin Jumalan tahto. Jumalan todellisuus on todella ihmeellistä. Jos hengessäsi koet, että Jumala vakavasti puhuu sinulle jonkun asian puolesta, sellaisen asian, joka sotii omaa ylpeyttäsi ja järkeäsi vastaan, ja tietysti ei ole sananvastaista, niin sitä on ehkä syytä toteuttaa. Jumala toimii toisinaan hyvin erikoisilla tavoilla. Ehkäpä juuri siksi, että hän haluaa asettaa meidät sille pienelle paikalle, mikä meille kuuluu, eikä sille vähän paremmalle paikalle, jossa me haluaisimme olla. Jumala toimii edelleenkin niin kuin tahtoo, ainoastaan sanaansa hän on ikuisesti sidottu. Ja tässä on ero meidän todelliseen Jumalaamme ja muslimien Allahiin, koska Allah on kuulemma niin suuri, että hän voi jopa valehdella, tehdä omaa sanansa vastaan. Meidän Jumalamme ei koskaan niin tee. Emme siis voi ylpeillä mistään omastamme. Jos haluamme, tehkäämme se Paavalin tavoin siitä, että meillä on pelastus Jeesuksessa Kristuksessa. Tärkeämpää kuin se, mitä teen, on se, mitä olen. Tarkemmin, kenessä olen. Miksi näin? Koska se, mitä ja kenessä olen, vaikuttaa myös sen, mitä teen tai jätän tekemättä. Jeesuksen ies on kevyt, mutta olemmekohan itse ottaneet itsellemme jotain ylimääräistä kannettavaksi? Osaammeko olla kiitollisia vain siitä, minkä Jeesus on antanut? Itselleni on joskus ollut vaikea suhtautua ylistykseen. Ja erityisesti sellaiseen ylistykseen, jossa samaa lausetta toistetaan kerta toisensa jälkeen, ehkä jopa tuntikausia. Ja kuitenkin päivän Raamatun kohta kertoo meille, että kiittäkää joka tilassa. Tämä ehkä sitä tarkoittaa, että pitäisi 24/7 niin sanotusti laulaa ylistyslauluja, vaan sitä kiitollista mieltä, mikä kristitylle kuuluu. Mutta minulla oli joskus aikaisemmin sellainen, ehkä vähän sellainen perisuomalainen, vähän suomalaisen miehen ajatus, että minäpä kiitän tai laulan ylistyslauluja sitten, kun minusta tuntuu, että perusteli niin, että sehän on vähän jotenkin epärehellistä kiittää, jos ei tunnu siltä, että on kiitollinen olo. Mutta tämä ajatukseni muuttui, kun joskus kuulin Jukka Normannan opetuksen asiasta. Hän sanoi, että Jumala on kiitoksen ja ylistyksen arvoiminen riippumatta siitä, miltä meistä tuntuu. Asiaa voisi havainnollistaa ruoasta kiittämisellä. Kuinka montaa täällä on äiti ja isä kehottanut, että kun ruokapöydästä noustaan, niin kiitetään. Ja joo, näin arvelinkin. Tämä kiitos on oikeutettu, sillä joku on valmistanut ruoan, sitä ennen hakenut tarvikkeet kaupasta, maksanut ne. Joku on tehnyt ne tuotteet ja saattanut kaupan hyllylle. Ja alun perin sitten joku vielä sitä ennen on kasvattanut ne raaka-aineet ja tärkeimpänä Jumala on antanut sen kasvu. Siis kiitos näistä kaikista on oikeutettu ja perusteltu, vaikka nauttimamme annos ei olisikaan juuri tuolla kerralla ollut erityisen maittava, josta tekisi mieli kiittää. Itse asiassa kiittämättä jättäminen olisi kaikkien edeltävien vaiheiden ja ihmisten työn ja vaivan näön halveksimista.
Samalla tavoin kiitoksemme ja kiitollisuutemme Jumalaa ja Jeesuksen ristinsovitusta kohtaan ei tule perustua siihen, miltä kulloinkin tuntuu. Jos ymmärrämme sen merkityksen, kiitämme siitä joka tapauksessa. Kun Pyhä Henki saa vaikuttaa meissä kiitoksen, se nousee silloin myös alttiista sydämestä. Myös niissä tilanteissa, joissa ei inhimillisesti ole mitään kiitoksen aihetta. Tällaisesta kiitollisuudesta on Raamatussa ja Kristuksen seurakunnan historiassa monta esimerkkiä. Raamattu kertoo muun muassa Paavalin ja Silaksen ylistyksestä, kun heidät oli piestynä, vaatteet vietynä, sidottu jalkapuuhun vankilaan. Ja pieksemisen jälkeen, niin kuin apostolien teossa sanotaan, keskiön aikaan Paavali ja Silas olivat rukouksissa ja veisasivat ylistystä Jumalalle, ja vangit kuuntelivat heitä. Tämä on sellaista kiitosta, joka ei nouse ihmisestä. Itselleni on ehkä ollut vaikeinta hyväksyä se inhimillisesti, että usein tapaamani kiitollisimmat ihmiset ovat ehkä saaneet kokea kaikkein kovimmat kohtalot. Psalmeissa Daavid kiittää Jumalaa huolenpidosta Saulin vainotessa häntä. Dietrich Bonhoeffer ja monet muut marttyyrit ovat kirjoittaneet uskomattomia ylistysrunoja ja kiitoslauluja inhimillisesti ylivoimaisten kärsimysten keskellä. Kärsimyksissä, vainoissa ja vaikeuksissa Jumalan näkökulma tuntuu kirkastuvan, ja se saa aikaan kiitoksen. Kiitoksen siitä kaikkein tärkeimmästä. Roomalaiskirja 8 ja 38-39. Sillä minä olen varma siitä, ettei kuolema eikä elämä, ei enkelit eikä henkivallat, ei nykyiset eikä tulevaiset, ei voimat, ei korkeus eikä syvyys eikä mikään muu luotu voi meitä erottaa Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Siis kun Jumala saa aikaan Pyhän Hengen kautta sydämen uskon ja luottamuksen pelastukseen synneistä, siihen, että mikään, ei mikään tämän ajan asia tai tapahtuma, voi meitä erottaa pois ikuisesta elämästä, jonka Jeesus on lahjoittanut. Silloin tämän ajan murheet, epäoikeudenmukaisuudet, kohtaamamme väkivalta ja jopa kuolema ovat häviävän vähäpätöisiä sen kirkkauden rinnalla, jonka Jeesuksessa saamme omistaa. Virressä 341 sanotaan: kiitos sulle jokaisesta elämäni hetkestä, kiitos päivän vaistehesta, niin kuin pimeydestä. Kiitos sulle taisteluista, rististäkin jumalain. Kiitos, että aina muistat, autat mua tuskissani. Kiitos, kun mä hädässäni avun saan sun kauttasi. Kiitos, että synneistäni vapahtavi poikasi. Voin siis hyvillä mielin laulaa kiitoslaulun, vaikka juuri sillä hetkellä ei olisi mitenkään erityisen kiitollinen tunne. Mikään muukaan uskossamme ei voi perustua tunteisiin. Pelastus Jeesuksessa on totta, tuntui siltä tai ei. Kiittäkäämme siitä. Hiljennytään rukoukseen. Rakas Herramme Jeesus, kiitos sinulle siitä, että sinussa meillä on syntiemme sovitus ja ikuinen elämä. Kiitos sinun työstäsi minun ja läheisteni elämässä. Ja rukoilen, että sinä ohjaat ajatukseni kiitolliseksi sinusta, näkemään oikeassa perspektiivissä oman elämäni murheet ja vaivat. Pyydän, että siunaat niitäkin lähimmäisiä, jotka eivät vielä sinua tunne, ja johdata heidätkin pelastukseen ja yhteiseen kiitokseen sinusta. Aamen. Ja tähän yhteiseen uskoon ja kiitokseen luottaen nousemme nyt tunnustamaan apostolisen uskontuloksen mukaan usko. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme,
joka sikisi pyhässä hengessä, syntyi neitsyt Mariassa, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuolellaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhän henkien, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Amen. Hiljennytään yhdessä yhteiseen esirukoukseen. Rakas taivaallinen Isä, me kiitämme sinua siitä, että sinulla on kuulevat korvat ja sinä tahdot meitä kuulla. Kannamme sinun eteesi sisaren, joka ei tänään päässyt messuun, ja haluamme koko seurakuntana olla pyytämässä hänelle terveyttä. Kiitos Herra siitä, että mikään asia ei ole sinulle liian pieni tai liian suuri, vaan kaikessa me saamme kantaa pyyntömme kiitoksen kerran sinulle tiettäväksi. Haluamme kantaa Herra sinun eteesi maailmanpoliittisen tilanteen ja pyydämme rauhaa niin Lähi-Itään kuin Ukrainaan. Haluamme pyytää esirukousta rakkaan isänmaamme puolesta. Herra, rohkenemme pyytää sitä, että anna Suomeen vielä herätyksen aikoja ja suo, että sinun evankeliumisi voisi tavoittaa kaikki täällä Suomessa, niin kantasuomalaiset kuin maahanmuuttajat. Kannamme Herra sinun eteesi tulevan piispojen kokouksen ja kirkolliskokouksen. Herra, sinä näet, että niin evankeliumiyhdistyksen kuin kansanlähetyksenkin näkökulmasta siellä on isoja asioita pöydällä, ja Herra, me pyydämme sitä, että sinun pyhä tahtosi voisi tapahtua. Me tunnustamme, Herra, sen, että meidän oma ymmärryksemme ei riitä siihen, että mikä ratkaisu olisi oikea, mikä ratkaisu oli parempi, vaan Herra, me pyydämme sitä, että sinun pyhä tahtosi voisi toteutua. Haluamme kantaa sinun eteesi kaikki herätysliikkeet ja kristilliset järjestöt Suomen maassa, ja erityisesti kannamme sinun eteesi Suomen teologisen instituutin, joka on aloittamassa uutta työntekijäkoulutusta. Rukoilemme sitä, että murrat kaikki esteet, minkä sen koulutuksen tiellä on, ja vaikutat nuorissa tahtomista ja tekemistä niin, että he haluavat tähän koulutukseen osallistua. Herra, anna meille kiitollista mieltä. Liian usein käperrymme itseemme ja ajattelemme asioita nurjasti, vaikka sinä olet antanut meille kaiken, mitä meillä on. Elämän, perheen, ystävät, omaisuuden, työn ja toimeentulon, kodin ja konnun. Herra, kaikesta tästä haluamme kantaa sinulle kiitoksen. Ole kiitetty, Herramme Jeesus. Amen. Amen, amen. Seuraavan videon aikana me saamme kerätä kolehdin, ja pyytäisin Liisaa tulemaan sieltä sermin takaa tänne kertomaan kolehtikohteen. Tämä henkilökohtaisesti mua lämmittää hyvin paljon, koska itsekin lukeudun entisiin Viron lähetteihin, ja nyt meillä on elävä nykyinen Viron lähetti. Tänään on ensimmäinen syyskuuta, ja Virossa vietetään tänään semmoista päivää, joka lukee kalenterissa nimellä Tarkkusen päivä, eli viisauden päivä. Ja se on semmoinen päivä, kun Virossa aloitetaan koulu. Siellä siis, vaikka on sunnuntai, niin siellä on tänään alkanut koulut. Siellä arvostetaan viisautta ja siellä arvostetaan koulutusta, mutta valitettavasti hirveän pieni osa virolaisista tuntee sen todellisen parhaan viisauden, joka tulee Jeesukselta.
virolaisista, siitä suurimmasta etnisestä ryhmästä, ehkä alle 10% nuorista, vielä paljon harvempi, tuntee Jeesuksen ja uskoo häneen. Ja että me voidaan muuttaa sitä tilannetta, niin siihen työhön pääsette osallistumaan, päästään osallistumaan tämän kolehdin kautta. Nyt erityisesti sen työn kautta, jota mä teen Viron kirkon lähetyskeskuksen kouluttajana, kun mä kierrän seurakunnissa, opetan Raamattua ja varustan ja vahvistan paikallisia kristittyjä siellä, että he pystyvät omassa arjessaan olemaan lähetystyöntekijöitä ja viemään eteenpäin uskoa siihen Jeesukseen, jonka he on saanut oppia tuntemaan, ja viemään sitä viisautta, joka on kaikkein tärkeintä, mutta jonka tosi harva virolainen tuntee. Kiitos teidän lahjasta. Kiitos Liisa, ennen kuin käydään sitä laulua laulamaan, niin ajattelen, että voisin tämmöisenä ikään kuin kirkollisena ilmoituksena mainita sen. Monet teistä tietää, että meillä on täällä Armonkalliolla muutaman kerran käyty semmoisia keskusteluja mahdollisen yhteistyön aloittamisesta Raamattuopiston ja kansanlähetyksen kanssa. Ja tämä 1.9. on siitä merkittävä päivä, että Mikko Tiira, joka toimii tänään ehtoollisavustajana, niin hän on tänään aloittanut kansanlähetyksen Etelä-Saimaan piirijohtajana. Eli nyt me saadaan näihin neuvotteluihin sitten ihan uutta drivea, jos näin voidaan ajatella. Mutta nyt lauletaan se kolehtivirsi ja kerätään Liisan työlle se kolehti. Totisesti
on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla, pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Hänet sinä olet antanut kuolemaan ja herättänyt kuolleista, että me pelastuisimme synnin ja kuoleman vallasta ja saisimme iankaikkisen elämän. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä, pyhä, pyhä Herra Sebaot, taivas ja maa on täynnä sinun kirkkauttasi. Hosianna korkeuksissa. Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi, ihmiseksi, pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristinpuussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillämme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, hän otti leivän, siunasi, mursi, antoi opetuslapsilleen ja sanoi: ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti, antoi opetuslapsilleen ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä te kaikki, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt. Ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osalliseksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkisi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, pyhän hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus, aina ja ikuisesti. Amen, amen, amen. Rukoilkaamme kaikki niin kuin Herramme Jeesus Kristus on itse meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.
Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Niin sinun henkesi kanssa. Kutsutut Karitsan hääaterialle. Tulkaa, sillä kaikki on valmista. Hän armoa piilota meitä, hän
Ylistetty aina, vapahtaja. Meidän Kristuksen veri.
Olet ylistetty aina, ylistetty aina, pelastajamme. Olet ylistetty aina, ylistetty aina, vapahtajamme. Olet ylistetty aina, ylistetty aina, pelastajamme. Sinun puolestasi kuoletettu. Ja me yksin Kristuksen veri. Sinun puolestasi kuoletettu. Ja me yksin Kristuksen veri. Sinun puolestasi Syli lohduttamaan, Isä ja meitä rakastamaan.
ottamaan meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumi sinun edestäsi. Me yksin Kristuksen veri. 5.1.1. Sinun puolestasi vuoden. Me yksin Kristuksen veri. Sen ruumis ja veri, kätkekö meidän henkemme, sielumme ja ruumiimme iankaikkiseen elämään. Amen. Kiittäkäämme Herraa. Jumalalle kiitos, halleluja, halleluja, halleluja. Nörtykää vielä Herran edessä ja ottakaa vastaan hänen siunauksensa.
Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Amen.